Moikka! Eli täällä tässä LPS Katie. Tällä kertaa mä oon yksin ja sitten tällä kertaa mä oon siis ihan yksin. Ei oo ketään kaveria. Ja mä teen nyt siis yhden YouTube-videon. Ja muistakaa 10 tilaajaa spesiaalivideo tulee sitten mun sen gollien kanssa. Ja tää video kertoo 3 kaverista ja tälleen. Ja tän videon nimi on Onnettomuus. Ja eiköhän mennä sitten videon pariin. Moikka! Ja LPS Katie, muistakaa se. Tänään mä menen sinne kavereitten kanssa. Yes. Ai niin, se mun anoit. En mä ehkä tarvitse mitään. No, mä menen nyt. Huomenta äitiäisi. Huomenta kulta. No kuitko sinä hyvin? Joo, mä menen nyt sinne kavereiden kanssa. Moikka! Hei Elli. Niin? Uskallatko mennä tonne tielle seisomaan? No en. Sieltä voi tulla auto. Ja muutenkin se on autotie. Haloo, sieltä ei ole kulkenut ketään niin kuin moneen vuoteen. Ja tuskin sieltä kulkisi nytkään. Niin, sä oot ihan lälly. Pakko kai sitten on mennä. Noin, ootteko te nyt tyytyväisiä? Joo, mut hei Elli. Ollaan nyt jo tyytyväisiä. Hyvä. Elli, varo! Voi ihan herttinen, anteeksi. Ei se ollut sun vika, vaan meidän. Niin. Mutta meillä olisi yksi pyyntö sulle. Niin, mitä vain? Voisitko viedä hänet sairaalaan? Tottahan toki. Koska se oikein tulee se hoitaja? Niin. Valitan. Ystäväni on kuollut. Voi ei. Ei oikeasti. Tai siis, en osaa selittää. Hän ei ole kuollut, vaan ei pysty kävelemään. Ja päässään vakavia vammoja, joita emme pysty korjaamaan. Hän saattaa myös ehkä kuollakin. Voitko tehdä mitään muuta asialle? Valitettavasti en voi. Tämä oli meidän syytä. Jep. No, minä menen nyt. Voisin. Valitettavasti, Elli, emme voi tehdä mitään muuta. Mitä sä teet täällä? Sä kuolit. Tämä kohtalo toistuu myös teilläkin. Ja tämä kohtalo tulee toistumaan vielä teille 2 molemmille, minkä te teitte minulle. Miten me voidaan estää se onnettomuus? Haloo?
Ei häntä kannata uskoa, hän on kuollut. Tiedän, mut silti. Mitä toi oli? No niin siis. Kävellään tosta tien poikki. Okei. Se oli kyllä vähän pelottavaa se, mitä Elli sanoi. Niin, mut se on kuollut. Vai olenkaan? Mennään nyt. Joo. Anteeksi, tytöt, anteeksi. Mitä minä tein teille? Apua. Sori, se oli mun moka. Mä en huomannut teitä. Tämä kohtalo on toistunut nyt myös teillekin. Nämä hautajaiset pidetään 3 tytölle. Elli Swindlon, Sofia Intrekpon ja sitten vielä Ilona Wilstonille. Ja nyt kuolinsyynä siis oli autolla, tai siis kärryillä päälle ajo. Jotkut Ellin kaverit yllyttivät tätä menevään tielle seisomaan. Yllättäen sieltä tuli auto ja Elli jäi auton alle ja kuoli siihen paikkaan. No taas Sofia. Hänkin jäi ihme kyllä auton alle. Melkein samana päivänä kuin mitä Ellille oli käynyt. Ja hänkin jäi kärryjen vetämäksi. Kärryjen alle siis jäi. Ja sitten viimeinen Ilona. Hänkin jäi ystävänsä Sofian kanssa samaan aikaan saman kärryn alle. Molemmat jäivät. Ja siksi tämä oli kuolinsyynä. Jokainen heistä 3 tytöstä jäi kärryjen alle. Ja nyt herra Roope ja hänen vaimonsa Lilia voivat viedä nyt pukat haudalle. Teidän tyttärenne Ilonan haudalle. Tässä rakas kulta. Minä rakastin sinua aina ja olit ainoa lapsemme, joka toi ilon ja joskus kanssa. Sattui meille kaikkea ja nyt sattui sinulle. Kiitos, rakas tytär, kun olit edes vähän aikaa elämässämme. Seuraavaksi voi viedä Ellin äiti ja isä ja hänen pikkusisarensa pukat haudalle.
Joo. Sinä et ollut ainoa lapsemme, mutta silti kanssa olit isoin lapsemme. Nyt meillä on enää 2 jäljellä ja minä toivon sinulle rakkautta elämääsi. Ehkä tulevan elämääsi, jonka ehkä saat vielä. Kiitos. Olit isoin lapsemme ja rakastin sinua niin paljon. Pienenä muistan, että olit pieni. Sanoit aina minulle, tykkään sinusta. Ja niin, nyt minä sanon sinulle, tykkään sinusta. Elli. Ja viimeinen perhe voi viedä haudalle hukat. Sinäkin olit ainoa lapsemme, Sofia. Siis Ilona. Rakastin sinua niin paljon, mutta tiedän, että menet kohtaloittesi mukaan. Tätä kohtaloa sinä et voinut estää. Tiedän sen. Rakastamme sinua aina. Nämä hautajaiset ovat nyt päättyneet. Ja kiitän vieraita, kun tulitte. Hyvästi. Missä me oikein ollaan? Uusi elämä odottaa meitä. Ja anteeksi vielä, eli anteeksi Ilona ja Sofia. Anteeksi pyydän myös sinulta. Joo, eli tämä video oli siis tässä ja hieman koskettava tarina. Ja toi äskeinen musiikki kertoi siitä, kun menetti tavallaan oman elämänsä tai silleen menetti niin kuin kaikki rakkaat kuolemalla tavallaan. Ja tässä ei ole ikärajasuositusta, mutta kuitenkin seuraavan videon parissa nähdään. Ja sitä ei muuten ehkä tule tänään. Moi!